Tervetuloa Radio Finlandian kuuntelijat taajuudelle 102,6 ja nettiin radiofinlandia.net sekä myöskin Finlandia TV:n katselijat. Jarikko on haastattelussa täällä Iskelmäparissa tänään perjantainaan pitkän linjan laulumies Porista, nykyisin Tampereelta Olli Lindholm. Tervetuloa. Kiitos, morjes. Sitä on jälleen kerran lähdetty aurinkorannikolle. Onko tämä tänä vuonna nyt 3. vai 4. kerta? Kyllä tämä vuoteen on varmaan. Alkaisi olla 4. kerta. Sä kävit härkätaisteluakin harrastamassa tuolla Mihailassa. No juu, tehtiin semmoinenkin homma ja itse asiassa se on tosi hyvä video tuli ja kappale mikä tehtiin niin on nyt sitten kun ollut 29 viikkoa Suomen niin kuin 15 soitetumman joukossa, joista ainakin 15 viikkoa niin kuin top 5 ja 6-7 viikkoa 2. ja 3. Että kyllä meni ihan nappiin ja video on ollut hyvä. Ja sulla oli hyvä kuvaaja, kun herra Ylppö pyöri siellä. Se oli hyvä kuvaaja ja meistä pidettiin todella hyvää huolta. Mihas Nature hoisi meidät. Mia. Joo, ja sitten erityisesti Ligat Ragi ja kumppanit piti meistä hyvää huolta. Ja kävitkö turvehoidossa? En käynyt, mutta Ragi sitten loppujen lopuksi tanssi siinä vähän flamencoakin. Ja sitten mulla jäi sitten semmoinen tunne sit koko tilaisuudesta, että se oli jotenkin niin ainutlaatuinen se juttu, se miljöö ja se kaikki mitä siinä sitten päivän aikaan tapahtui, että nyt sitten 10. joulukuuta, kun on Metro-areenan keikka, niin Ragi tulee tanssimaan flamengoa sinne kappaleeseen, minne tuulet vie. Kaikki aina vie eteenpäin. Niin ei, kun se on se kaari, se lähti siitä ja se päätyy siihen konserttiin ja siihen mä haluan, että se sama puku ja se sama tunne ja ne samat ihmiset. No, mä just ajattelin, kun sä täällä ainakin voi puhuukin niin, että Lindholmin Olli ei ole just tällä hetkellä täällä saarilla, tai mantereella, eikä myöskään Ylppö. Molemmat käy aika aktiivisesti. Joo, ja sitten tykkään käydä kyllä myöskin tuo Inglesissä, että siellä sitten käydään niin tammikuussa keikoilla. Ja no, siellä on vähän mukavampi sää tammikuussa kuin täällä. Niin, no kun loma on, niin loma tuntuu lomalta, kun menee aurinkoon. Ja sitten mä tykkään olla tuolla ylhäällä. Siis no tänään mä olin Esteponassa, että mä ajoin sinne ja se on mulle semmoinen, että joka kerta kun mä käyn täällä sen viikon pätkä, niin sitten yhden päivän mä kävelen siellä. Menen aamusta sinne. Kaunis kaupunki. Se on kaunis kaupunki ja sitten siihen liittyy se, että eka kertaa kun me tultiin tänne, niin me mentiin 2014 silloin toukokuussa niin tekemään sitä levyä niin Esteponan studioon. Joo. Niin mä sitten ajattelin, että täytyy pitää kaikista kiinni traditioista. Niin ja rutiineista. Olli, sulla on pitkä taivaali jo. Minä vuonna sä aloitit varsinaisesti urasi? No kyllä mä oon aloittanut 70-luvun lopulla noissa punk-bändeissä jo niin uran, mutta että Yön kanssa 81, eli tää on 35. vuosi nyt. Onko tää juhlavuosi? Tää on juhlavuosi, että syksyllä, nyt tulee toukokuussa, 20. päivä tulee levy, syksyllä tulee iso boksi, 6 levyn boksi. Sitten me tehdään vähän reilu 20 konserttia, jotka päätyy sitten sinne Metro-areenaan Espooseen. Onko yhtään kaupunkia, missä et ole Suomessa käynyt? Niin keikalla? Keikalla. Mä en usko, että sä muuten viitsit ajella Suomeen enää kauheasti ristiin kuin keikkamatkat. Ei niitä taida olla. No jos niitä on, niin ei niitä kyllä paljon ole, mutta kyllä vähin on käynyt. Siis kyllä tilanne on niin kuin muuttunut nyt ihan pienellä aikaa vuodessa. Suomessa on moni asia muuttunut. Kyllä. Te olette isolla kokoonpanolla liikkeellä, joo. Se on aina vaikeuttaa sitä. Kyllä, pitää olla iso sali, pitää olla joku Himosareena tai joku muu iso areena, minne te menette. No en mä siis, kyllä me normaalit ravintoloit tehdään, mutta että ihmisten kulutuskäyttäytyminen on muuttunut jännästi, että ravintolakeikat ei ole nyt oikein semmoinen se juttu, että sun on helpompi, esimerkkinä vaikka Kaija K tai Elastinen, niin ne vetää helpommin Hartwall-areenan täyteen kuin Jyväskylän paviljongin. Ja se on, niin kuin, siinä on tapahtunut joku semmoinen tosi, että ihmiset haluaa tehdä, niin kuin olla mukana semmoisissa isoissa asioissa. Ja sitten niin ja varmaan raha-asiakin on sellainen, että ei mene siellä entisessä kotimaassa kauhean hyvin, siellä ei kaikkeen riitä. Pitää silloin katsoa, mihin mennään. Ja toinen varmaan on, kun puhutaan siitä ravintolahommasta, kun sä muistat, kun sä oot aloittanut, niin silloin sai alkaa soittamaankin ihan kivaan aikaan.
Nyt se on puolen yön aikaan, kun... Joo, no se ei sitä hommaa kaada, mutta kyllä mä näkisin, että se kaataa, että se ei kyllä 22-25 euroa lipuhinta alkaa olemaan kyllä kipurajan yli. On se. Se on paljon rahaa. Se on todella paljon rahaa, että siihen kyllä täytyisi löytää jotain niin kuin muuta, että lipuhinnan täytyisi tulla alas, kylkeen täytyisi tulla jotain muuta, pientä suolapalaa tai happy houria tai jotain. Meillähän on hyvä ohje, tapas. Niin, no jotain täytyisi niin kuin kehittää. Ei se voi mennä niin, että ainoa asia, mitä keksitään, niin nostetaan lipuhintaa. Ja se on niin kuin, se tekee sitten vaan sen, että sitten monet bändit on ruvennut tekemään näitä typistettyjä kokoonpanoja ja sitten pelkän niin kuin muijan kanssa käydään, jonkun läppärin kanssa vetelee niin kuin keikkoja ja muuta. Niin sitten se tarjonta alkaa olla vähän köyhää. Niin, kyllä mä oon sen huomannut, että hyvin paljon porukka alkaa jo ihan tuolta huipultakin vetää taustakeikkoja. Joo. Se on... Ja meilläkin on 10 hengen nippu, siis 6 soittajaa ja 4 roaderia, omat valot ja kamat, niin meillä on ihan järjettömät kulut. Ja sitten kun noi varsinkin vanhat teollisuuskaupungit, kun ne alkaa hiljentymään, niin kyllä joku Varkauskin perjantai-iltana, niin kyllä se on niin kauhea riski lähteä sinne keikalle. Mä uskon sen. Siellä oikeastaan mitään tapahdu. Kotka varmaan samanlainen. Siellä ei ole enää kuin satama. Siellä on kaikki teollisuuslaitokset pois. Ja näitä kaupunkia on paljon. Kyllä, joo. Mistä tippuu. Ja se on aika... Mitä sun kotikaupunki Pori? Eikö siellä ole vähän sama tilanne? No, siellä ei saa karhuukaan enää omasta tehtävästä. Ei saa, juu. Pori. Ässät. Miten se oli, kävi tänä vuonna nyt näin taas? Se oli välivuosi. Mutta nyt ensi vuosi ei ole välivuosi, kun siinä tuli Aho valkuksi, niin ei ole välivuosi. Se on aika kova kaveri. Se veti tollakin nipulla hyviin matseja kuitenkin. Mutta hei, toivotaan kukaan sellaista, vaikka Tapparat, mä en tiedä koska Tapparalla on kultajuhlat, mutta Tappara-valmentaja Tapola viettää aikaansa täällä. Ja viimeksi kuultiin täällä keikoilla, Tapola oli katsoos meitä, hän toivoi vielä semmoista kappaletta, mitä me ei ollut esitetty, ei 10 vuoteen. Ja mä sanoin Mikolle ja Jaskalle täällä lavalla, että jumalauta, Tapola pyysi, se on osattava. Jätkät tapaili sitä vähän, mä sitten niin kauan tapailette. Ja kyllä se sitten löytyi se sointu. Täältähän se lähtee. Niin, ja sitten vedettiin se biisi. Mä sitten, että joka kerta kun sä oot paikalla, me vedetään se biisi. Ja täytyy, että jos nyt vaikka eilen on mestaruusotus, torstaina olisi juhlat, niin ne vois perjantaina lentää tänne, niin se tulisi lauantain katsomaan. Ai sulla on pieni toivo. Sä voit laittaa viestiä. Niin, se on mukava mies. Joo, mutta täytyy sanoa, että kaveri tuli vähän puskista ja aika olisikohan nopeiten vetänyt mestaruusvalmentajaksi itse asiassa niin kuin uralla, jos ajattelet, että oliko hän nyt 2. vai 3. vuotta päävalmentaja? Joo, mutta tietysti olihan siinä se Jukan kakkosena. Oli. Ja kyllähän Marjamäkikin nopeasti veti itsensä kultaan, että heti ekana vuonna Kärpissä. Joo. Mutta että, no joo, se siitä. Puhutaan sitten näistä keikoista. Joo, mutta jääkiekko on, se on tärkeä asia tällä hetkellä. Joo. Tapasin tällaisen Grand Old Manin tänäänkin, kun Väisäsen Matin. Täällä? Mattihan asuu täällä ja Matti seuraa aktiivisesti kiekkoa. Sano vaan Matti, kun hän ei oikein sitä kiekkoa voi katsoa, kun hän menee, niin hän katsoo jotain pelaajaa ja sitten hän tiedää paljon peliä. No ihan, se on ammatti. Joo, ihan varmaan joo. Niin, keikat. Minkälainen kesä? Aloitetaan kesäkuun 9. päivä ja lopetetaan sitten joskus elokuun lopussa. Ja bändillä taisi olla 26 keikkaa ja Ollilla oli 32. Joo. Mä tein 6 semmoista vierailijaa sen featuring-juttua siihen, että kyllä siinä sitten taas tehdä saa. Ja sitten pidetään se syyskuun taukoa ja sitten lokakuun 7. aloitetaan konserttikiertoa ja lopetetaan sitten joulukuun 10. Ja se onko se sitten alkaako juhlat syksyllä vai onko ne on kesällä? Ei, juhlat alkaa sitten syksyllä. Just, eli sitten juhlapaikkoja on. Ja miten sä luotat siellä, onko teillä monta juhlakonserttia ympäri Suomea? Vähän reilu 20. Joo, siinä on, kun puhuttiin äsken tästä Suomen tilanteesta, niin siinä ne on erilaisia juttuja, kun ne alkaa 7. Lipunhinta on joku 3-5 varmaan voisi olla. Mutta kun ne alkaa 7 ja sitten siinä on se, että kun ihmiset tulee sinne, niin esimerkiksi juomapakkoon, niin kuin melkein ravintoloissa on, niin sä säästät heti, kun et sä juota 3 kaljaa, niin saat periaatteessa sama raha. Sä saat istua siistissä paikassa, bändi soittaa 2 osuutta, se konsertti kestää 2,5 tuntia, se on täysin eri asia. Ja kukaan ei örise sinne. Niin, eikä saa turpaas vielä. Niin se kuuluu hintaan. Niin. Sä teit aikanaan liikkeen, lähdit sitten tuolta Porista Tampereelle. Joo. Oliko siihen joku hyvä syy, että sä jätit Porin? Sehän on sulle rakas paikka kuitenkin. No tyttöystävä Pauliina muutti Jyväskylästä Tampereelle ja me muutettiin yhteen. Ja sitten 89 tapasin vaimoni ja sillä se elämä meni. Näin se, niin. Tuli mukuloita ja
nyt ei sitten enää niin Tampereelta lähtisikään niin kuin mistään hinnasta pois. Sehän on muusikoiden kehto. Niin ja muutenkin se on mukava. Siinä on paljon sellaisia asioita, mistä mä tykkään. Ja tavallaan ne kaikki nyt ne ystävät ja kaikki ne on nyt sit siellä. Ei mulla Porissa enää mitään ole. Äiti on. Okei. Eli sielläkin tulee käydä. Joo, kyllä mä siellä käyn äitiä katsoa silloin tällöin pelejä. Joo. Nyt on tänään perjantai ja tänään on sitten samalla bändillä, kun Suvin kanssa eilen juttelin, sinulla keikka, eli triona vedätte illan ja se on siinä 21.30-22, kun te täällä aloittelette ja uskotaan, että tupa on jälleen täysi. Sulla on joku ihmeellinen magneetti, että tämä ei jää tyhjäksi. No nytkin esimerkiksi kun oltiin tuolla Inglesissä ja Puerto Ricossa keväällä, niin se oli 240 ihmistä enemmän kuin viime vuonna 6 keikassa. Ja se on niin kuin tosi hyvä suuntaus ja ne meni todella hienosti. Ja totta kai sitä toivoo, mutta tämä sana on ruvennut kiirimään, että nämä meidän trio-hommat, nämä on ihan hiton hyvän kuulosia. Siis me ollaan opittu nyt soittamaan sillä koko ajan, yksikään keikka ei ole samanlainen, vaikka samoin biisejä, ne elää hienosti ja ne on kivan kuulosia. Ja ihmiset arvostaa niitä, sitten kuulee vähän harvinaisia lauluja ja sitten se ei ole sellaista järjetöntä huutamista ja möykkäämistä myöskään, että siinä on sekin puoli. Ja sana on kiirinyt, me ollaan näitä aika paljon tehty ja ei se mitään väliä. Miten sä Olli hoidat ääntä? En mitenkään. Niin, eli se on niin kuin yksi rekkamies sanoo, että se on tupakkayskäsyä lavalla. Niin, en mitenkään hoida. Joo, mutta liikut varmaan paljon, että se jaksa pyörii tuolla maailmalla. Se ei ole helppoa hommaa, vaikka luulee, että käy laulamassa tunnin ja istuu autossa 6 tuntia, että eihän siinä rasitu ollenkaan. Siis hiki siinä tulee. Joo, mutta ei se laulaminen on kaiken pienin juttu siinä. Siis niin, kyllä. Se matkusta, se istuminen tappaa ihmisen. Joo. Siksi on liikuttavaa ja lujaa. Niin, ja kun sä kerroit, että teidän rankastella on 10 ihmistä, teillä on auto koko ajan, siellä on tämä systeemi. No mä kuljen omalla autolla, mulla on siinä kuski, mä jaksen näin, ei sitten saa ajaa. No okei, näin mennään. Mutta hei, siis tänään Olli Lindholm. Ja vappuaattona. Niin, mennään siihen vielä toisen kerran. Okay. Tänään Olli Lindholm 21.30 ja sitten lauantaina Suvi Teräsniska ja Olli Lindholm. Joo. Sitten täräin. Mä Suvilta kysyin eilen tuossa haastattelussa, että kumpi teistä löysi toisensa, Suvi sinut vai sinä Suvin? No Suvi varmaan löysi minut, koska hän minuun yhteyttä otti. Ja sitten kun mä näin Suvin laulavan ensimmäistä kertaa, niin sitten senkin mä löysin Suvin. No niin, se on siinä molemmat. Hei, Nybergin mä sitten lopputentti tähän yhdellä sanalla. S. Nousussa. Tappara. No ton korkeammalle ei voi päästä. Laskussa. Lapset. No se on kaikki mitä on. Ura. No lasten jälkeen melkein tärkein. Kiitos Olli Lindholm ja kiitos radion kuuntelijat ja Finlandia TV:n katsojat.